kamerat on noissa. Oh. Totta. Suoraan kuvassa. Kerropas nyt missä ollaan. Aivan, eikö niin? On tää ollut ennen. Oh. Aivan kartanosta viettämästä poikia. Kyllä. Siellä on hovimestari ilman paitaa. Siellä... Täällä me olemme nyt todistamassa ihmisyyttä musiikkia, että te olemme elossa. Tossa on mun yksi parhaimpia ystäviäni. Hän on Tatu. Niin. Joo. Tässä on mun hovimestari. Joo. On tässä mun yksi. Mä Mä maksan sanoa tuolla. That's a butler. Kyllä. I'm a butler. I'm the butler, yes. Onko mikä illan tavallaan niinku... Otan vaikuttaa itsepainalta ja älykkäältä, mutta oikeasti on vain typerä, sovinistinen, ylimatsoileva. Kaikki miehet on kusipää. Niin, kyllä. Kaikki miehet on pohjimmiltaan kusipää. Kyllä. Teepä sitten viskipaukku meille. Mäkin pääsen kerran viskin makuun. Onko siinä mitä nyt sitten niinku tarjolla? Ai no se niinku testi. Niin. Tää nyt perseinen testipaikka täällä ei oo, mutta... Ei, nyt joutuu tyytyy tämmöseen kun... Elikö... Testataanko myrkkyjä? Butler testaa eka, että onko myrkkyjä. Ja isänä voitte juoda. Voi juoda. Niin. Voi juoda. Kuinka mikä kohta nyt tulee? Mitä on laukaan? Nyt lennoni vetää! Happiness is a love. Happiness is a warm gun, mama. In my arms, and I feel my finger on your trigger. Siinä oikein kuvakin puhutaan, se saattaa olla tossa vähän pihalla, mutta... Joo, se näyttää vähän ruumis. Pikku ruumis siinä. Joo, se myös pihalla. It's a warm gun, mama. Mitenköhän toi... God. Mikä pirulliset lasit nuolla. Pirulliset lasit. Joo, ihan hieno kyllä. Tästä on muuten nätti kuva tästä laittaa. Kaadapas nyt sinne sisään, niin... Tässä on tämmönen Mieluummin tuonne ulos, mutta... Joo. Joo, Ei, otas muuten noin pois tieltä, niin tulee valo tuosta ikkunasta kaikki. Ne on tosi makea, että niinku tavallaan tulee siitä pöydältä. Tavallaan voi suoraan... vittu minä. No, minä tiedän. No okei. Nyt meni tää polvekaatiosastolle niinku huomaat. Eiks Paul Just sinne. Eka vähän ohi ja sitten sisään. Meni kaikki vaan oikeastaan tommonen korkki. Joo. Joo, tää on mulla kyllä tarpeeksi pieni. Mä en oo mikään viskisieppo, se on sana. Mikäs sieppo sitä ollaan? Mitä näitä on peippoja? Oh my. Skål! Skål! Ihmisyydelle, kauneudelle, ylimielisyydelle, narsismille ja toiseen. Kyllä. Ennen kaikkea ystävyydelle. Ennen kaikkea ystävyydelle. Ja selville kuskeille. Se tästäkään niin. Onko tää pehmeä? On. Yllätti. Oho. On muuten nätti kuva tästäkin tulee. Tuosta auto kattoo. Tää on tosi kauniin välistä viskiä musiikkia hyvä. No se pullo vielä ylös uudestaan. Nähtin näköinen. Ylemmäksi vielä. Mä en ymmärrä yhtään tästä tarjolla. Mä vaan kuvaa Mä en ymmärrä yhtään. Tää joo. Ja vielä yhden. Oho. I have no idea what you're talking about. Näytti kivalta. Niin. Joten mä tuun tekeen työstäni, jos saa paljon. Enempää ei joutu. Ei oo mun puhuu.